No niin, nyt on natiivi kepua nimeltä Gypsy Mask Darling Breweryltä. Tämä on Ryan Antiwapin inspiroima. Hämmästyttävän kaunis. Tämä on ruosteisen punainen eili. Lukee tässä. Täynnä makua ja uskomattoman suola. Ja tässä ei ole säilöntä aineita. 3,34 prossaa, ja tossahan toi eukka sitten näkyy. No tosiaan väri on tämmönen hieman tummahko. Kai se tosiaan Red Ale. Maltainen tuoksu. Hyvin maltainen. Koskahan tää... Mulla ei oikein minkäänlaista tietoa, koska mä oon tän niinku juoman ostanut. Toivottavasti tää nyt ei oo mennyt vanhaks taas. Vaikka tässä nyt on kiritty kyllä. Olisiko tässä jossain... Niin vaikea olla selvää. Jaha. Tämä olisi niin kuin parasta ennen päivä olisi mennyt tosiaan. Nyt en tiedä sitten, olisiko maalataisuus siihen liittyvää. Joo, mä luulen, että varmaan ehkä ihan näin maalatainen ei tuoreena ole. Se on vähän sellaista punaisuuden makuakin. Tää ehkä uudestaan kokeilla tää. Jos mun mielestä tää on vielä myynnissä. Mitä nyt näinkään? Vähän tämmönen karvas maku tosta ja suuhun. Runsaan maataan takia, mutta tota... Alas menee. 2/5.